Milloin työnantajan tulee ottaa lakisääteinen työtapaturma ja ammattitautivakuutus? Työnantaja palkkaa työntekijän tekemään sovitun työn. Työntekijän ja työnantajan välille syntyy työsuhde. Työnantajalla on vakuuttamisvelvollisuus, kun tämä maksaa työntekijöilleen palkkaa yhteensä yli 1300 euroa kalenterivuodessa. Työsuhde voi syntyä hyvin lyhyeksikin aikaa, ja siitä on voitu sopia suullisesti. Työnantaja muistaa, että työtapaturma- ja ammattitautivakuutus on otettava ennen työskentelyn aloittamista. Vakuutus ei tule voimaan automaattisesti esimerkiksi palkanmaksun yhteydessä. Työnantaja menee vakuutusyhtiön edustajan puheille. Hän tietää, että vakuutus on otettava Suomessa toimivasta lakisääteisiä työtapaturma- ja ammattitautivakuutuksia myöntävästä vahinkovakuutusyhtiöstä. Perustietojen kysymisen jälkeen työnantaja haluaa kysyä vielä muutaman tarkentavan kysymykseen. Tarvitseeko vakuutusta, kun työntekijä on yli 67-vuotias tai alle 17-vuotias? Kyllä tarvitsee. Työntekijän ikä ei vaikuta vakuuttamisvelvollisuuteen. Tarvitseeko työtapaturma- ja ammattitautivakuutusta, jos työntekijällä on oma tapaturmavakuutus tai yritykselleni on jo kattava vapaaehtoinen tapaturmavakuutus? Kyllä tarvitsee. Työnantajan lakisääteistä työtapaturma- ja ammattitautivakuutusta ei voida korvata muulla vapaaehtoisesti otettavalla vakuutuksella. Kuuluvatko myös kanssani samassa taloudessa asuvat yrityksessäni työskentelevät perheenjäsenet vakuuttamisvelvollisuuden piiriin? Myös perheenjäsen tulee vakuuttaa, kuten muut työsuhteiset työntekijät, jos hän ei esimerkiksi itse omista yhtään osaketta tai jos hän on yrityksessä äänettömänä yhtiömiehenä. Poikkeuksena on yksityisen elinkeinonharjoittajan puoliso, joka jää vakuuttamisvelvollisuuden ulkopuolelle. Tarvitseeko vakuutusta silloin, kun työntekijä on päätoimisessa työsuhteessa toiseen työnantajaan? Tarvitsee. Jokaisen työnantajan on hoidettava vakuuttamisvelvollisuus omalta osaltaan. Tapaturmavakuutuskeskus valvoo, että työnantajat täyttävät työtapaturma- ja ammattitautivakuuttamisvelvollisuutensa. Jos työnantaja on laiminlyönnyt vakuuttamisvelvollisuutensa, määrätään tämä maksamaan vakuutusmaksua vastaavan maksun lisäksi laiminlyöntimaksu.